Hei! Uuteen Tievie ammattiin hankkeen blogiimme saat lähetettyä mobiilivideoita seuraavalla tavalla. Avaa Safari-appsi, joka on minulla tuolla vasemmassa alakulmassa. Ja siirry osoitteeseen tievieammattiin.blogspot.fi tai com, kumpikin käy. Eli tievieammattiin.blogspot.fi. Ja sen jälkeen kirjaudu sisään. Oikeassa yläkulmassa on linkki. Kirjaudu sisään. Käytä sähköpostiosoitettasi, joka on siis tämä hankesähköposti, eli inno.tievie ja sitten on numerosi @gmail.com. Kirjaudutaan sisään. Nyt saattaa olla, että Safari-selaimesi pysyi siinä Tievie ammattiin blogissa, johon voit suoraan kirjoittaa uusi teksti. Minulla se nyt heitti tänne kaikkien blogieni listaan, ja täältä minä etsin nyt sen oikean blogin, niin että nyt tuossa ylimmäisenä lukee Tievie ammattiin, ja kynäpainikkeella tuo oranssi, niin siitä kirjoitan uuden viestin. Ja nyt aukeaa tähän tämä uuden viestin kirjoitusikkuna. Tämä on ihan samanlainen mobiiliselaimella kuin sitten tietokoneessakin. Tietokoneella voi tehdä tämän yhtä lailla. Ensin mä napsautan viestin otsikkoruutua. Noin, tuonne kenttään tuli otsikko. Sitten mä napsautan tätä tekstikenttää. Tämä joskus ei toimi. Jos yhteys on hidas, huono, niin tähän isoon tekstikenttään ei välttämättä pystykään sitten aina mobiiliselaimella napsauttamaan. Ja se on semmoinen hankaluus, joka esimerkiksi minulla on juuri nyt. Katsotaanpas, otetaan mennä näin. No, nyt. No niin, kursori on siinä, eli tuo sininen viiva vilkkuu. Ja tähän tulee nyt tekstiä, jossa minä kerron, että tämä video kertoo. Ja sitten jotakin, mitä siinä tulee. Ja nyt, jos olet ladannut jo valmiiksi mobiililaitteella sinne YouTubeen videon, niin onkin helppoa saada sen saman inno.tievie-tilin videot esille. Niin, että klikkaa tuossa yläpalkissa, kun on yläpalkissa on rivi, joka alkaa luo ja HTML, niin sen puolen välin jälkeen on tuommoinen musta, ikään kuin elokuvan klaffitaulu. Eli sanan linkki jälkeen siellä näkyy pieni niin valkokehyksinen taulu ja sitten tulee musta klaffitaulu. Mä klikkaan sitä klaffitaulukuvaketta ja saan tämän näköisen YouTube-valintaikkunan. Nyt mä voisin hakea mitä tahansa YouTubesta, mutta kun haluan löytää juuri sen oman itse tehdyn videon, niin klikkaan linkkiä vasemmasta reunasta YouTube-videoni. Klikkasin sitä. Noin, ja nyt se haki juuri ne minun tunnuksellani syötetyt videot, mitä sieltä nyt sitten löytyy. Ja otetaan tuosta nyt vaikka tuo mobiilioppimisen sykli, klikkaan sitä ja alareunasta valitse. Ja näin. Nyt olen saanut siihen videon. Pistämme sille teksti. Testiotsikoksi ja nyt vaan yläreunasta oranssi painike julkaise. Näin. Nyt on uusi teksti tehty ja voisin sen jakaa tuolla Google Plusassa, mutta enpäs nyt jaa sitä siellä. Peruutan. Ja kun haluan nähdä sen blogin, niin nyt voin sitten käydä katsomassa sitä vaikka siellä osoitteessa tievieammattiin.blogspot.fi. Näin. Sinne se video ilmestyy.